Tunti sitten on laskeutunut kone ja nyt saa jo Raipen ulos. Hyvä Finnair. Kuittaus sinne. Kuitattu? Yes, hyvä. Siinä on teille paperi. No niin, kiitti. Ja millä ovella teillä oli? Mulla on tossa Portti 13. Valkoinen paketti alla. Kiitos. Kiitos. Moi moi. Mitäs me saatais se tuohon autoon? Pitäisikö mulla ajaa se auto tuohon ramppiin? No, paremminhan se siinä on. Joo, mä siirrän siihen. No niin, mä pärjään taas joo. Onko se vesi asteessa vai miten se? Joo, siellä on pussissa. Joo, ai se on. Okei, no niin. Kiitos sulle. Toivottavasti on hengissä. On varmasti. Lämpöhuoneessa ainakin oli. Joo, ei oo eka kerta kun Raipe matkustaa. We are transporting the electric eel. Oh, okay. Well, I just got it from the airplane. It came in time, and it took about 1.5 hours to get it out from the plane, so everything is fine. Joo, se oli espanjalainen eläinlääkäri, joka soitti Jesolosta Italiasta ja halusi tietää, että mitä Raipelle kuuluu. Terve Raipe. Aika reippaan näköinen. Otetaan heti toi mittari. Joo. Tää on se jännin hetki. Mittari sanoo 25 astetta veden lämpöä. Aika rakkaudellaan Finnair kuljettanut meidän sähköankeria kyllä. Tässä pienet silmät. Moikka! Moi! Kunnon suojavarustus siirtoa varten. Sitten vaan hommiin. Okei. Sitten se on haavi. No joo, se kääntyy aika nätisti. Eli peremmälle. Ja sitten... Joo. Aika hyvin pysyy. Joo. Se on hyvin nyt. Noin. Sitten vaan tää harraa. Antaa Raipe peruuttaa sieltä. Hyvin meni. Yes. Raipe on kotona. Hyvinkö meni? Hyvin meni. Hyvältä näyttää. Onko tää kytketty? Ei oo vielä. Pannaan se kohta. On jännissä, että testataan.